Joo, hieno näköinen, katoin just siinä hypyn aikana taaksepäin, niin sieltä tulee kolme hyppää perässä. Mä käyn sut oikein päin. Noin, et menettänyt aikaa. Tällä radalla tuota, jos mä nyt 60 kierrosta, niin rupee tulemaan niitä risteyskolareita. Piti ajaa, että jos minä ajan tuota, tuon hyppyri ohi ja ajaa, niin ei antanut. No kiva rata on oikein A-luokan autolla, kun tulee äkkiä nämä mutku vastaan. Joo. Mitä tapahtui siellä takana? Mä etsin Emilin kanssa pari mutkaa rinnatusta, kunnes Emil ei ole portin pieni. Jees. Minä en mielestäni kiilannut sinua ajaudut, kun sä vaan leveä. Ei, mulla vaan lähti perään jytkiä, että se meni siihen. Leveä peräisyyttä huattavissa. Emali kiinni. Näkee uuden radan vaikutuksen. Matti ei oo ihan ylivoima. Teki jopa... Sä oot tehnyt pari kertaa kunnon ajolinjavirheen tuolla pitkässä oikealle kääntymässä. Mikä niistä? Se mikä on vähän ennen pääsy maaliviivaa. Ei ennen maaliviivaa, vaan siis ihan kierroksen alkupuolella se ensimmäinen mäen päälle nousu ja siellä oikein. Siinä mä Mattia seurasin kerran, niin mä niin itekin hateli. Siinä pitäisi olla tosi tiukka sisälinja siinä mutkassa. Tämä mutka, missä nyt ollaan Matin kanssa. Nyt Matti ajoi sen paljon nätimmin. Sieltä tulee kolaaroita. No niin. Aika tuurillaan mennä. Oi. Joo, tähän enemmän kierroksia, niin rupeaa tulla enemmän sitä randomia noissa kolaripaikoissa. Tää karttaa tarkasti kahtu, että pitääkö jarrutteen vai mitenkä aijaa, että tuota ei tulisi kolaria. 1-0-1 sain parhaan kierroksen. Ei No niin. Emali ajoi parhaiten.